No moro moro. Meikäläisen kotikaupungissa Kokkolassa ollaan ja turistin silmiä ajattelin tehdä tämän video. Eli mistäs muualta silloin lähettäisiin kuin leirintäalueelta. Eli portista sisälle. Oikealla puolella on tuo vastaanotto, kahvila tuossa. Ja siinä on jotain muutakin virvokkeita ja karaokea muun muassa. Ja sitten vasemmalla puolella on nuo minigolfkentät. Ja tää on merenrannalla oleva alue, eli tässä paikat ei ole rannassa, mutta tämä on niin sanotussa meripuistossa, eli ranta on tuossa tuon koivikon takana suoraan tuossa puistoalueella. Todella viihtyisä paikka kaupunkilaisille ja matkailijoille. Tässä on tosiaan vastaanotto. Tuolta oikealta pääsee toista tietä ja siellä on nurmikkopaikkoja. Tällä puolella on, vasemmalla puolella on asfalttipaikkoja sitten. Huoltorakennukset on tässä ja tosi fiksut nämä on. Toimii viimeisen päälle ja tämmöisillä avainkorteilla pääsee sisälle ja ulos. Että siistiä ja modernia on kyllä. Ja riittävästi suhteessa paikkamäärä. Tässä on niin sanottuja leirintämökkejä, näitä uudempia, aika isojakin ja sitten asfaltoituja paikkoja. Näissä ei ole ainakaan märkää, että on sen verran korkealla. Eikä tämä muutenkaan ole mikään märkä paikka. Hyvin hoidetut alueet ja täällä on tämmöisiä pienempiä leirintämökkejä. Ja sitten on kivoja tuommoisia teltan korvikkeita, pari jota varsinkin moottoripyöräilijät käyttävät. On tuommoisia nukkumalaavuja tuolla, niitä ruskeita pieniä näkyy. Niissä voi yöpyä motoristikin myös esimerkiksi. Ja alueelta menee pyörätie kaupungin keskustaan. Olisiko tässä se pari kilometriä ehkä torille. Tässä on venesatamaa, pieni venesatamaa. Toisella puolella kaupungin salmea näkyy tuolla tuo Harmaason kahvila. Ajan sieltä sitten myöhemmin. Tätä on tätä merinpuiston aluetta sitten tässä kyljessä. Tästä näkyy nyt tästä meripuiston pullelta, eli tuossa kanavan varressa nuo ruskeat on näitä nukkumalaavuja, missä voi vaikka motoristit tai sitten sateilla, miksei telttailijakin, yöpyä edullisesti ja pysyä kuivana. Sitten on tässä näitä paritalomaisia huoneistoja, mitkä on niin sanottuja mökkejä, eli vuokrattavissa. Todella laadukkaita nämä paritalotyyppiset tässä. Ja sitten tuolla jatkuu tämmöiset yksikerroksiset paritaloja nekin, mutta tämmöisiä minitalomaisia. Eli tuossa on näitä yksikerroksisia mökkiratkaisuja. Tää on vähän niin kuin loma-asunto enemmänkin ehkä kuin tuommoinen paritalotyyppinen. Tuo viereiset oli. Näissä saa sitten olla enemmän omassa rauhassa ja laadukkaita majoitusratkaisuja. Alue on erittäin hyvin hoidettu ja viihtyiset. Olen nyt kuvaamassa tässä meripuiston puolella, eli tästä kävelyportista myös pääsee leirintäalueelle kortilla sisälle. Tässä tosiaan kanavarannalla on myös näitä asuntoauto- ja vaunupaikkoja, asfaltoituja. Puistossa on monenlaista leikkipaikkaa ja kiipeilytelinettä sitten lapsille. Löytyy keinoja ja kiipeilytelineitä, monen laivakin ja monen näköistä. Kiipeilytelineiden ja näiden leikkipuistojen lisäksi tästä löytyy muun muassa frisbeegolf-rataa sitten vielä. Ulkokuntoilulaitteet. Täällä on paljon grillauspaikkoja täällä rannassa, jotka on kaikkien käytettävissä.
Onneksi kesällä ei ole, mutta nyt syksyllä nuo hanhet kokoontuu näihin uimarantoihin. Sittenhän on vesi on uivan kelvotonta, mutta ei ne nyt kesällä ole onneksi tässä, että ne aina syksyllä ilmaantuu tähän ja valtava siivoaminen sen jälkeen. Mutta tässä on uimaranta tässä leirintäalueen vieressä ja Burger Villaken burgerin ravintolakin löytyy. Hyvät on nämä pyörätiet tänne. Tässä on myös jokunen paadelkenttä tässä, missä pääsee pelaamaan. Tässä meripuistossa leirintäalueen vieressä on tämä risteilyalus Jenny ja tällä menee päiväristeilyä tuonne tankkarin Majakkasaarelle ja siellä saa muutaman tunnin olla sitten. Majakkasaarella on hieno tämmönen merimieskirkko, sitten on tietysti majakka ja ulkoilualueita. Monen näköistä sitten mitä voi harrastaa. Tästä lähtee tuo kaupungin salmi, joka menee torille asti ja tietysti loppuu sitten mereen toisella puolella. Eli kun Kokkola on merenrantakaupunki, niin merenrantaahan se on tää leirintalokki tehty ja tästä lähtee tosiaan merelle. Merelle sitten ja tästä tuo menee tuo risteilijäkin sinne Majakkasaarelle. Ja tää muuntuu salmeksi, mikä menee keskustaan. Useimmassa paikassa kaupunki on näitä tämmöisiä kivoja kuvauksellisia istumapaikkoja. Tämä on kiva penkkisysteemi ja mielestäni ne on tehty ammattiopistossa, Keski-Pohjanmaan ammattiopiston opiskelijatyönä nämä istumapaikkasysteemit. Ainakin on siellä nähnyt näitä. Että kivoja. Tässä meripuiston läheisyydessä on myös tämmöinen karppilampia. Tämä on luontolampia alkuja, mutta nyt on tehty vähän hapetusta ja pidetty talvella pieni reikä jäässä sulamassa ja tässä on muutaman vuoden ollut karppeja. Tosi isoksi ovat kasvaneet. Tämmönen kiva osa tää puistomaista kaupunkipuistoa. Torin vieressä on monen näistä näkymistä tässä kaupunginsalmessa. Tässä on muun muassa Itämeren patsas. Kaupunginsalmen rannalla on kauniit pyöräilyreitit ja tässä monen näköistä on suihkulähdettä ja hyvin hoidettuja rantoja. Siinä on pienosmalli tästä Kokkolan tankkarin majakasta, johon se Jenny risteilyllään vie. Kaupungin Salmen rannalla olevassa puistossa on Ernest Victor Knaapen patsas, joka syntyi 1873 ja menehtyi 1929. Ja hän oli kokkolalainen suomenruotsalainen lääkäri, silmätautiopin dosentti ja kirjailija. Ja hänelle on tosiaan nyt sitten patsas laitettu tähän. Ihan näköismuistomerkki. Puistossa on myös vähän harvinaisempi nähtävyys. Täällä on englantilainen maihinnousuvene Pargassi. Eli Krimin sodan aikana englannin laivasto tuhosi näitä Pohjanmaan rannakkokaupunkien satamien varastoalueita. Ja Kokkolassa päätettiin puolustautua ja 1854 käydyssä Halkokarin kahakassa tämä englantilainen maihinnousuvene Pargassi jäi kiinni vedessä olevaan laivaan hylkyyn ja joutui puolustajien haltuun. Siellä kaatui 9 englantilaista sotilasta ja ne on saudattu tänne hautausmaalle. Ja tämä Englannin puistossa esillä oleva Pargassi on tietysti maailman ainoa nykyisin näytteillä oleva Englannin kuninkaallisilta kaapattu Pargassi. Kertomusten mukaan ovat yrittäneet sitä ostaa takaisin Englantiin, mutta ei ole kauppoja tullut. Että sen verran kiinnostava nähtävyys on ollut ihmisten mielestä. Lasin takana tässä puistossa tosiaan näyttelee. En tiedä erottuuko häivästi tuosta kamerasta, mutta ei mikään iso paatti, mutta tuolla on piirustuskuvat täällä takana ja
Siellä on kuvia tuolla takana. Sitten olisi taas muistomerkki, eli Kokkolan on perustanut 1620 Gustav II Adolf. Ja tässä on hänelle tehty muutama vuosi sitten tämmöinen, sanottaisiko muistomerkki tai veistos, tämä on puusta tehty, niin tässä on iltavalaistus, eli kaupungin perustajan patsas käytännössä. Tässä on nuorisolle tehty useita tämmöisiä puistoalueita, niin kuin tässä tämä skeittaukseen soveltuva. Ja tämä on yksi näistä puistoista, tämä Hollihaka, matkalla tuonne kaupunkiin tätä Kaupunginsalmen rantaa leirintäalueelta. No niin, tuosta Hollihan puistosta edelleen pikkusen kaupunkiin päin, niin tässä on tämmöinen niin sanottu puurokari tässä Kaupunginsalmessa. Ja nimi on peräisin siitä, että tämä on erottuva tämmöinen kallioinen alue. Tässä on toki muistomerkit tehty, mutta tuolla takana on tämmöinen nouseva kallio. Ja siinä on 1600-luvulla ollut saari. Ja mikä se olisi merikaupunki, jos ei sorsia välillä syötettäisi? Niitähän täällä riittää. Tässä on sitten Kaarelan kirkko, joka on Keski-Pohjanmaalla Kokkolassa tosiaan. Ja kivikirkko on rakennettu todennäköisesti 1500-1530-luvun vaihteessa. Ja 1460-luvulta on nämä vanhimmat osat. Tässä on nyt justiin julkisivuremontti menossa, että tässä on tehty tätä ulkoväritystä uusiksi ja korjattu rappauksia. Että varsin näyttävän näköinen tulee. Jahkaremontti valmistuu. Ja Kaarelan kirkko on niin sanotulla Kirkonmäen alueella Kokkolassa. Kaupungin pohjoispuolella lähtee tämä kaupungin salmi ja tänne on tehty tämmöinen kosteikko, josta tämä tavallaan tämä salmen lasku niin kuin jatkuu tuohon isommaksi kaupungin salmeksi. Tästä on pari vuotta, kun tämä on kaivettu ja tehty ja kovasti tämä on heinittynyt tämmöiseksi kosteikkomaiseksi tosiaankin. Mutta semmoista se on. Tuota Kaupunginsalmen toista puolta kun menin, niin siinä oli myös näitä venevajoja jonkun verran, mutta tässä salmen toisella puolella, eli leirintalon salmen toisella puolella, niin tällä puolella on sitten lisää näitä venevajoja käytössä olevia. Ja nämä on numeroitu kaikki. Ja sitten osassa on tuommoinen infokyltti sen siitä majasta. Tässä näkyy, että minkälainen kyltti esimerkiksi. Tässä on vajaan koko, milloin on annettu rakennuslupa ja kenellä se on sitten ollut. Ja kuka sen on omistaja. Palaa semmoista historiaa ja näissä on sitten erilaisia koristeita ja myös tuolla salmen puolella, että kun toista rantaa ajaa, niin näkyy. Tästä menee tämmönen rantaraitti, eli tää jatkuu merenrantaa pitkin sitten, niin tää on suosittua kävely- ja pyöräilyreitti. Elikkä leirintäalue on tuolla vastapäisellä rannalla ja se meripuisto. Ja tässä on tämmönen kahvila ja savustamo, joka on päivisin auki. Oikein fiksu paikka. Tänne meren rannalle on tälle Halkokarin 1854 käydylle kahakalle pystytetty tämmönen patsas tai muistomerkki. Ja se on pystyttänyt kotiseudun puolustuksen muistoksi Kokkolan kaupunki ja Kokkolan suojeluskunnat, Kaarelan suojeluskunta. Nämä on perustanut tämmöisen muistomerkin ja tämä muistomerkki on pystytetty 1934, mutta tosiaan tuo kahakka on käyty 1854. Tämä on nyt siihen se muistomerkki.
tämän näköinen kuutio. Tie jatkuu edelleen, tää rantaraitti tänne eteenpäin ja seuraavana on Pursiseura tuolla. Tästä saa kesällä tosi maukasta ruokaa ja juomaa ja suosittu paikka tämä ravintola Mustakari. Samalla paikalla tuonne niin Kamulakaulepeys Egelsförening purjehdusseura. Täällä on tämmönen amerikkalaisen jalkapallon ja soulun jonkinlainen risteys. Tää serials on Lagen i Kämpar Hån och det är väldigt svårt att se hur det ska bli det här. Siellä on nähdäkseni kaupungin hallitus kärjessä, sitten tulee sivistystoimi, sivistyskeskus ja sieltä tulee sitten soite ja painaa kakkoseksi. Ja voittoihin. Ja sitten hyvän naisen ja herran kysymyksiin katsotaan, että onnistuuko myöskin tuo vaihto. Ja perämiehenä Risto Koljonen on maalissa juuri tällä hetkellä. Hyvät naiset ja herrat, hieno ja täyteläinen Arttu Viskari. Venetsialaiset juhlittu ja syksy alkaa saapua Kokkolaankin näin syys-lokakuun vaihteessa. Tulin tänne pikku pyöräilylle töitten jälkeen ja haluan esitellä, kun tässä on tämmönen Harriniemen linjaloisto täällä niin sanotulla Harboden nokalla, joka turha usein mielletään majakaksi, mutta ei ole sitä, vaan tää on nimenomaan linjaloisto. Ja tää on merenkulun ohjauksen käytetty turvalaite, jota on betonilla rakennettu ja purjehdusmerkkinä toiminut. Ja on rakennettu 1953. Aika lailla rapistunut nykyään ja aidattukin tuossa, mutta vielä on jäännöksiä jäljellä. Tästä on monasti puhuttu, että jos tätä korjataan, mutta eipä ole vielä ainakaan löytynyt innokasta korjaajaa ja rahakasta henkilöä tekemään. Tässä jatkuu tuo tien tuonne Niemen nokalle pienenä ja yleinen tie on päättynyt, se on aika huono kunta. Sitten on tuolla merenrantaan, tuossa on lampaita kesällä. Loistolta pyöräilin tähän nokalle päin, tähän Harriniemeen ja täällä voi ihailla merta. Merta nyt on tosi vähän pilvistä ja syksystähän nyt tähän vuoden aikaa on jo. Mutta tuolla on tehasaluetta ja tuulimyllyjä ja tässä on tämmönen penkki, missä saa istuskella ja tuolla se loisto majakka näkyykin. Tai ei se majakka ollut, vaan linjamerkki. Ei kai se muuta kuin jatkaa kahtoa, onko täällä mitään. Aivan mukava pyöräillä näitä hiekkateitä. Tää Harriniemen nokka päättyy tähän, että
vanhan staman lähdellä on toisella puolella ja sitten tänne kääntyy yksi Pihlajan päin laivasataman tuolla sitten mantereella päin, mutta tästä näkyy merelle oikein avonaisesti. Kaunis paikka varsinkin kesällä. Tässä nokalla on tuo lammasaita menee tähän veteenkin, että kesällä kun on lampaita, niin emme mene väärälle puolelle. Siellä on jonkun kalapaatti tuolla soutuvene.